sataa ja tuulee, eli kaikkein paras mahdollisin loppikeli mitä on. Sataa ja tuulee, kaikkein paras. Mä lopetan kohta tässä heilumisen ja kuvataan vähän tuota meininkiä tuolla, että mikä on, ja tsekkaa sitä. Se on meikäläisen! Se on meikäläisen! Meikäläisen! Ja siltä se kuuluu näyttääkin. Mut hei! Mä lopetan tässä heilumisen ja kuvataanpa vähän tuota kaveria tuolla. Loppi, sut kuvataan nyt! Parhaalla mahdollisella säällä! Vai mitä? Kyllä mä täällä vielä ole. Kyllä mä täällä vielä ole. Nokkospuskessa kävelemisestä tykkään. Ai että, kunnon pisto. Kunnon pisto, mut haha, on liian paksut housut, niin eipähän tuu pistoo. Ei tuu pistoolia. Niin, vituttaako? Hyvin menee loppi, keräppä vettä! Kohta alkaa pyöriä! Ai että, tää on kyllä ihan parasta paskaa. Tää on kyllä ihan parasta paskaa. Täällähän on hyvä keli. Täällähän on ihan vitun mahti keli. Loistohomma. Hieno biitsi tuolla. Mahtaakohan se näkyy tästä? Mulla on näyttö on... Näyttö on niin märkä, että mä en pysty zoomaamaan. Sori vaan. Näyttö on niin märkä perkeleesti. Ei onnistu. Siellä on biitsi, no niin. Siellä se on. Hienosti meni. Mulla on ihan märkä tää näyttö. Kaikkea se hullu mies tekeekin! Eiköhän siinä oo kuvattu taas tarpeeksi sitäkin kaveri. Loppi poika! Loppi! Loppitsän! Oho, sehän suuttu. Sehän suuttu! Älä nyt vittu viitti! Mä oon sun ystäväs! Ei sulla varmaan parempia kavereita olekaan kuin minä. Hermot meni siellä loopilla. Loppitsään! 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 Ie! Se on hyvä, että me ollaan näin hyviä ystäviä loppi.